tervetuloa kanssamme valmistamaan kuulista ruokaa. No, se oli vähän kuuma. Oli kuuma levi. Kypsenemistä sen omalla lämmällä lomanesetsiminen. Ja mitä sä olet ajatellut tällä kertaa meille valmistaa? Tällä kertaa mä oon ajatellut valmistaa tämmöstä hyvin perinteistä suomalaista roskaa, eli persekeittoa. Eli mulla täällä 2 punttia rasvaa! Ja ne laitetaan. Kuli tänne. Ja nostetaan ton aromi pese. Mites kauan se nyt täällä aromipesässä sitten hautuu? Noin 205 tuntia. Okei. Ja sillä välin voimme vielä katsoa persekeiton valmistusohjeen. Meidän ruoan pitäisi olla nyt valmista vai mitä, Mikko? Joo, eli kyllähän se valmista on. Kuitenkin sitten loppujen lopuksi päätyy siihen. Soita ruudussa näkyvään numeroon ja tilaa täysä kotiin.